Moikka! Tällä videolla duunataan Previksen parissa ja tosiaan mulla on nyt siis työn alla tällä hetkellä, että akku siirretään tuolta keulilta tänne taakse ja sen myöten mä lähden eristämään tätä takakonttia kokonaan kautta altaan. Meillä on täältä takakontista verhoilu purettu ja tuolta on kaikki kolot imuroitu ja isommat liat on pyyhitty tuolta rätillä. Ja seuraavaksi mä lähden eristämään tuota konttia. Mä lähden ihan alkuun tuota vararengaskoteloa tuosta eristämään ja sen jälkeen sitten tuolta kaikki reunat ja tuommoiset hankalammat kohdat. Ja tänne mä ajattelin, että mä lähden tekemään sitten semmoista subikoteloa ja sitten se, miksi sitä sanotaan, se miten ulostulo kautta se subbari tulee sitten tonne sisätilan puolelle. Siellä oli tommonen aktiivisuppari tuolla selkänojassa kiinni, mutta mä ajattelin, että tuohon tekis kunnon kotelon täältä kohti ja sit sinne päin ohjais. Mutta. Ja tosiaan Sipisoundilta tuli nuo eristematot ja sinne laitetaan tätä STP:n Black Goldia. Ja tosiaan katsotaan, minkälainen matto on kyseessä ja siitä vähän tuommoista tietoa. Mulle ensimmäinen kerta kun eristän tommosella eristematolla. Ja katsotaan mitä sujuu ja sen ihmeemmin ihmetellään sitten. Alkuun voidaan se matto laittaa, sitten vedetään reunat, niin sanotusti painetaan. Mulla on vielä tuolla vähän tekemistä, mutta sitten leikataan ne ylimääräiset pois ja koitetaan saada kaikki kohdat peitetty tuolla vaimennusmatolla. Ja tosiaan tämmönen rolleri on tähän tosi hyvä työkalu, millä saa nämä kaikki painettua sitten kunnolla ja helposti. Ja tää on kans tuolta Sipisoundilta täältä kyseinen rolleri, millä vetää. Ja tällä saa sit tosiaan nää kaikki rullattu kiinni tonne kunnolla. Ja ei muuta kuin jatketaan tuota maton laittamista. Toinen puoli aika lailla vaimennettu. Mä yritin sen joka puolelta tuolta aika lailla vaimentaa ja sitten olisi vielä toi toinen puoli. Täältä tää sivu on vaimennettu kokonaan. Joo, kokeillaan. Tää on nyt tää vaimennettu. Tää on semmonen matala. Huomaa ton eron aika hyvin. Mä en tiedä kuuluuks toi tonne kameraan niin hyvin, mitä se niinku todellisuudessa on, mutta aika iso ero on. Tää niinku on niinku vaimeempi aika paljon. Nyt meillä tää kontti nyt sillä mallilla, että meillä on aika lailla kaikki paikat tosta eristetty ja nyt tohon laitetaan sitten vielä tuommoista elastista ääni- ja lämpöeristemattoa vielä tuohon päälle. Ja sinne tehdään sitten akulle tuota teline. Nyt väliaikaisesti mennään tällaisella perus heksinen akulla. Ja sitten jossain vaiheessa katsoo, jos jotain hifiä tuonne tulee enemmän, niin sitten laittaa sinne isompaa
parempaa akkua. Mutta meillä tämmönen STP:n mattoa kyseessä. Ja tää kyseinen matto on kans tuolta Sipisoundilta. Ja tätä nyt seuraavaksi sitten tuohon päälle laittaa, niin saadaan sinne kunnon eristykset. Mun on ihan pakko kehua tätä kyseistä mattoa. Jos mietitään, että toi matto verrattuna siihen paljaaseen peltiin, niin tääkin vaimensi jo tosi paljon. Kuunnelkaa tätä. Siinä on aikamoinen ero kans. Ja tää on tosi helppo laittaa tohon. Totta kai tommoset 90-kulma-asteen mutkat, ne tulee väkisinkin joku reikä tohon, mutta laittaa sen sillä lailla, että noin kaikki kulmat taipuu hienosti. Mutta en usko, että tuolla minkäännäköistä merkitystä on tuohon niiden vaimennukseen. Sitten vaan loput vielä laittaa ja katsotaan sitten, mikä on lopputulos. Nyt on tätä mattoa tuohon kotelon puolelle aika lailla laitettu ja täällä on se isoin melu käytännössä, kun tää on tämmönen onttotila. Sitten mä laitan tuonne sivuille, laitan maton per puoli ja sitten ne ylös on vielä laitettu. Ja seuraavaksi mä laitan noin sivuverhoilut tonne paikoilleen ja akun todennäköisesti mä tuun tänne tekemään, eli tehdään siihen teline sillä. Ja mä laitan eka noin sivusojukset tonne, noin verhoilu osat tonne paikolleen, niin kantaa sitten lisää. Tonne puolelle on nyt toi verhoilu laitettu paikolleen. Tonne selkänojan seinämän mä tuun vielä tosta eristämään. Siihen mulla ei tähän hätään nyt ollut enempää mattoa, mutta sen mä tuun tekemään tässä jatkossa. Ja mä en nyt tätä toista puolta vielä laittanut tohon, koska mä tuun ton pluskaapelin vetää joko tuolta kolosta tai tuolta penkieltä tonne laturille asti. Ja tosiaan nää tulee muutamassa eri jaksossa. Tässä jaksossa siis vaimennettiin tää takakontti. Vielä on tekemistä, vielä on vaimentamista. Mutta seuraavassa jaksossa sitten asennetaan se akku, tehdään akkuteline ja vedetään ne johdot. Ja ota ihmeessä omaakin tekemiseen malliin. Suosittelen ehdottomasti tuota vaimennusta. Saa tosi hyvin vaimeeksi nämä itse paikat. Esimerkiksi tuo rengas, vararengaskotelo, jos on jotain hifipuolta mielessä ja sitä rengasmelua haluaa vähemmäksi, niin ehdottomasti suosittelen. Ja nämä matat oli tosiaan Sipisoundilta. Kiitos sinne. Ja me taas palataan ensi videolla. Se oli tällä kertaa tämmöstä ja jatketaan taas näiden parissa. Se on moi!